Tervetuloa Family Economy Week talousviikon kolmanteen päivään. Tänään puhutaan talousosaamisesta, eli siitä, mitkä ovat niitä tärkeitä taloustaitoja, joita meidän jokaisen pitäisi osata ja mistä niitä taitoja voi oppia. Puhutaan myös siitä, miksi talousosaaminen on tärkeää ja mitä Suomessa tehdään talousosaamisen edistämiseksi. Meidän päivämme avaa ensimmäisenä puhujana Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn. Family Economy Week. Hyvät Family Economic Weekin osanottajat, hyvät ystävät, tervetuloa myöskin minun puolestani. Muutama sana talousosaamisesta. Suomen Pankki johti viime vuoden aikana hanketta, joka laati ehdotuksen Suomen kansalliseksi talousosaamisen strategiaksi. Tämä strategia on ensimmäinen laatuaan Suomessa. Taloudellisen yhteistyön ja kehityksen järjestön OECD:n jäsenmaista kaikkiaan 60 on jo vastaava strategia. Maissa, joissa oli koronapandemian iskiessä kansallinen strategia talousosaamisen kentällä, saatiin koronapandemian iskiessä aikaiseksi nopeasti ja tehokkaalla työnjaolla niin neuvontaa kuin erilaisia työvälineitä, joilla autettiin kansalaisia heidän talousahdingossaan. Tämä on yksi tärkeä varteenotettava peruste talousosaamisen strategialle. Sillä voidaan nopeasti reagoida kansalaisten taloudellisiin hätätilanteisiin ja auttaa ratkaisemaan näitä. Meillä Suomessa strategiatyöhön osallistui talouden asiantuntijoita Suomen Pankista sekä hyvin laaja joukko toimijoita pankin ulkopuolelta. Tähän työhön osallistuivat aktiivisesti Suomen kaikki keskeiset talousopetusta tekevät järjestöt, yritykset ja viranomaiset, samoin kuin aihetta tutkivat organisaatiot. Strategia laadittiin parhaan mahdollisen tiedon ja tuoreen tutkimuksen sekä kansainvälisten suositusten ja vertauskohteiden pohjalta. Mihin tällaista strategiaa sitten tarvitaan? Sen kantavana ajatuksena on kasvattaa ihmisten ymmärrystä siitä, miksi heidän kannattaa hoitaa vastuullisesti talouttaan niin lyhyellä kuin pitkälläkin tähtäyksellä. On tärkeää, että mahdollisimman moni suomalainen ymmärtää talouden hallinnan merkityksen omassa elämässään ja pystyy tekemään taloutensa kannalta kestäviä päätöksiä. Yksilön kannalta avainasemassa on nimenomaan kyky ymmärtää ja ennakoida omaa taloudellista tilannettaan ja suunnitella toimensa sen mukaisesti. Tarjolla tulee olla tähän tarkoitukseen helposti löydettäviä matalan kynnyksen neuvonta- ja tietopalveluita, joista voi saada apua. Strategian tavoitteena on yhtäältä ennaltaehkäistä kansalaisia joutumasta ongelmiin oman taloutensa kanssa ja toisaalta tukea kansalaisia tekemään omalta kannaltaan ja perheensä kannalta, kotitalouden kannalta parhaita valintoja rahoitusmarkkinoilla. Tätä talousosaamisen strategiaa toteutetaan tiiviillä keskinäisellä yhteistyöllä, jossa ovat mukana erilaisissa tutkimus- ja kehityshankkeissa toimivat viranomaiset ja muut julkiset toimijat sekä yritykset ja kolmannen sektorin toimijat. Käytännössä talousosaamista edistetään monin tavoin, esimerkiksi eri kohderyhmille räätälöidyillä koulutuksilla, vierailuilla, kahdenkeskisillä tapaamisilla, erilaisilla koulutus- ja muilla tilaisuuksilla, neuvontapalveluilla, oppailla, työkaluilla, peleillä, nettisivuilla, tietoa jakamalla. Hyvin monenlaisin keinoin, hyvin monenlaisin väline. Strategian tekemisen jälkeenkin Suomen Pankki haluaa osaltaan vaikuttaa kansalaisten talousosaamisen vahvistamiseen.
Tämän edistäminen on Suomen Pankin uusimman strategian yksi painopiste tulevina vuosina. Meille on tärkeää, että suomalaiset ymmärtävät talouden merkityksen omassa elämässään ja toimivat omassa taloudessaan eettisesti ja kestävällä tavalla. Suomen Pankissa taloutta lähestytään yleensä makrotalouden ja rahapolitiikan näkökulmasta. Se on pitkälti keskuspankin näkökulma, mutta se on myös kansallinen suomalainen näkökulma. Meidän tavoitteemme on, että kansalaiset oppisivat ymmärtämään myös näiden siis makrotalouden ja rahapolitiikan merkityksen oman taloutensa kannalta ja miten nämä makropäätökset heijastuvat jokaisen omaan talouteen. Tästä ymmärryksestä hyötyisivät varmasti sekä jokaisen suomalaisen oma taloudenpito että koko kansantalouden. Hyvät ystävät, luotan siihen, että voimme tehdä tässä hengessä ja vahvalla yhteistyöllä pitkäjänteistä työtä suomalaisten talousosaamisen eteen. Kiitos ja toivotan teille kaikille oikein antoisia keskusteluja. Nyt puhutaan talousosaamisesta, osaamisen jatkuvasta kehittämisestä ja siitä, miksi taloustaidot ovat meille kaikille niin tärkeitä. Tervetuloa Suomen ekonomien urapalveluiden johtaja Suvi Eriksson. Family Economy Week. Hei kaikille ja kiitos Sari. Minä olen tosiaan Erikssonin Suvi ja teen päivätyötäni Suomen ekonomeilla. Vastaan meillä jäsenten urapalveluista ja osaamisen kehittämisen kokonaisuudesta. Kerron tänään teille muutaman ajatukseni talousosaamisen kehittämisestä ja ytimessä oppiminen ja osallisuus. En aloita ihan muinaisista roomalaisista, mutta omasta taustastani kuitenkin. Meillä ei kotona puhuttu taloudesta, talouspolitiikasta tai sijoittamisesta. Väitän, etten ole aivan ainoa, jolle taloudesta keskustelu ei tule myötäsyntyisesti kotoa. Näin myöhemmin olen kyllä hyvin ymmärtänyt, miten tärkeä talouden ymmärrys on. Tärkeää oman talouden näkökulmasta, mutta myös, jotta voimme tuntea itsemme osallisiksi silloin, kun puhutaan maan ja myös maailman taloudesta. Sillä on siis merkitystä myös demokratian toteutumisen kannalta. Osallisuushan on tunne siitä, että kuuluu johonkin. Meille on tärkeää voida osallistua aktiivisesti oman yhteisömme rakentamiseen. Se edellyttää tietysti monenlaista, mutta tästä talousosaamisen näkökulmasta ei liene yllätys, että korostan tiedon roolia tässä osallisuudessa. Taloudestahan keskustellaan lehdissä ja ajankohtaisohjelmissa ja voi tuntua, että siihen liittyviä päätöksiä tehdään aika kaukana ihmisen arjesta. Katsoin itse 30.9. kun ATK-ohjelmassa keskusteltiin Suomen velkaantumisesta. Keskustelu vilisi tärkeitä sanoja valtionvelkaa, investointia, velkasuhdetta, tuottavuutta, kasvua, työllisyysaste, inflaatio ja luvutkin olivat aika suuria, miljardiluokkaa. Vaikeuskerrointa kasvattaa vielä sekin, että tilanne ja toimintaympäristö muuttuvat jatkuvasti. Teknologinen kehitys vaikuttaa, ilmastonmuutos liittyy vahvasti, pandemiat kiskevät. Kyse ei siis ole mistään staattisesta osaamisesta, eikä ole mitään tasoa, että jonain päivänä voisimme todeta, että nyt olemme talousosaamisemme kanssa valmiita. Nekään, jotka A-studion pöydässä keskustelevat, eivät ole sen kanssa valmiita. Eli oikeastaan ajattelen, että tarve olisi innostaa kaikkia oppimaan taloudesta koko ajan lisää. Kiitos Suvi. Puhut tosi tärkeistä teemoista. Oppimisesta, osallisuudesta, asioista, mistä moni on varmasti samaa mieltä, mutta mitä näiden eteen nyt sitten pitäisi tehdä? No sepä se onkin se hyvä kysymys. Mä itsehän työskentelin vuosia koulutusjärjestelmän parissa ja mä uskon kyllä koulutusjärjestelmämme kykyyn luoda osaamista ja muutakin hyvää. Se ei kuitenkaan riitä ja toisaalta on niin positiivistakin huomata, että meillä on mahdollista hankkia osaamista muutenkin kuin koulun penkillä istumalla. Vuosia sitten tutkittiin, miten yritysjohtajat oppivat työssään ja tämän tutkimuksen lopputulemana syntyi monelle tuttu niin sanottu 70-20-10 malli. Se tarkoitti havaintoa siitä, että 70% oppimisesta tapahtui työssä ja omaa työtä kehittämällä, 20% tapahtui yhdessä muiden kanssa toimimalla ja muilta oppimalla ja vain 10% tapahtui koulutuksissa. Prosenttiluvuista ja tämän mallin sovellettavuudesta tähän tilanteeseen voimme tietysti kiistellä vaikka maailman tappiin, mutta minusta oikeastaan havainnot on tärkeitä erityisesti siksi, että me voidaan oikeasti oppia hyvin monenlaisilla tavoilla ja monenlaisissa paikoissa.
Eli kun tavoitteena on talousosaamisen vahvistuminen, niin olisiko itse asiassa syytä laatia kriteerit nimenomaan hyvälle taloudesta oppimiselle? Että se on esimerkiksi helposti saavutettavaa, että se kiinnittyy meidän arkeen ja on sitä myötä merkityksellistä meille kaikille ja kuten sanottu, jatkuvaa. Osaamisen vahvistuminen siitä kyllä sitten seuraa. Ja mä en itse asiassa pidä tätä minään käsitepohdintana, tai ainakaan pelkästään käsitepohdintana, saatikka sitten käsitekikkailuna. Oppiminenhan tarkoittaa mulle aktiivista tekemistä. Oppimisesta puhuminen antaa talousosaamisesta kiinnostuneille ja myös murehtiville tahoille, joita on siis paljon lukemattomia, niin antaa laajan mahdollisuuden miettiä, mitä erilaisimpia tapoja voidaan käyttää aktivoimaan jokaisen yksilön omaa tekemistä. Esimerkiksi soveltaen juuri tuota 70-20-10 ajattelua. Minusta on itse asiassa hyvä vielä tähän lopuksi pysähtyä hetkeksi oppimisen ilon äärelle. Kaikenikäisille on hyödyksi, että oppiminen asiassa kuin asiassa on motivoivaa ja houkuttelevaa ja myös hauskaa. Jokaisen meistä pitäisi löytää oma tapansa löytää tämä talous ja siitä oppiminen ja soveltaa osaamaansa sekä sitten omassa elämässä että yhteisössä. Meille vanhemmillekin talousoppijoille, ainakin mulle, kelpaa keinoarsenaalin ottaa pakohuoneet ja muut pelit, meemit, videot, sovellukset, mitä näitä kaikenlaisia nyt onkaan. Ja vaikka tämä asia sinällä on tärkeä ja vakava ja suunnitelmien strateginen taso edellyttää ihan korkeimman tason päätöksiä, niin iloa ei pidä unohtaa. Suvi, työskentelet Suomen ekonomeilla ja Suomen ekonomeilla on myös mukana tässä Family Economy Weekin järjestelyissä. Kerro vähän tästä. Joo, siis vaikka mä olen ekonomeilla töissä, en itse ole ekonomi, mutta sen olen kuitenkin tässä vuosien varrella ekonomeista oppinut, että osaamisen jatkuva kehittäminen on heille luontevaa ja hyvinkin aktiivista, ja mä koen, että sen takia myös Suomen ekonomille hyvin sopii aktiivinen rooli tässä talousoppimiseen innostamisessa. Ja niin kuin sanoit, niin me ollaan nyt oltu mukana tässä Family Economy Weekissä, ja lisäksi me pistetään tänä syksynä pystyyn ihan uudenlainen avoin talousosaamisen opintopiiri, joka starttaa itse asiassa tämän kuun lopussa ja jatkuu sitten joulukuulle saakka. Ja siihen toivotan tietysti myös kaikki tervetulleeksi. Ja toivotan myös muille kaikille taloudesta oppimisen ja osallisuuden iloa. Kiitoksia. Lämmin kiitos, Suvi. Wake up cities, starting to take control over your future. It's been days, weeks and years, it's time to make it real, stand up with me. We have so many goals to believe in. We'll try everything to achieve it. No niin, hyvää päivää. Tänään puhutaan talousosaamisesta ja ilman maskeja tällä kertaa näin virtuaalisessa ympäristössä. Kun ollaan, tervetuloa kaikki mukaan. Suomen Pankin johdolla Suomi sai tämän vuoden alussa ihan kansallisen talousosaamisstrategian ja sen tavoitteena on, että olisimme maailman parhaita talousosaajia vuoteen 2020 ja 2030 mennessä. Eli kunnianhimoa riittää. No miksi talousosaaminen on sitten tärkeää ja millä tasolla me täällä Suomessa olemme nyt, mitä toimenpiteitä tavoitteen saavuttamiseksi tehdään? Ja mitkä on sellaisia taloustaitoja, mitä jokaisen pitäisi tässä omassa arjessa hallita? Näistä kaikista teemoista keskustelemme tänään hienon asiantuntijapaneelimme kanssa. Ja seuraavaksi esittelisinkin päivän panelistit. Meillä on ensinnäkin mukana toimitusjohtaja Tomi Alakoski 4H:lta. Tervetuloa. Kiitos paljon. Mukava olla täällä. Ja Pirjo Kuusela, yhteiskuntavastuujohtaja Nordealta, tervetuloa. Kiitos, mukava olla mukana. Ja Takuusäätiön toimitusjohtaja Juha Pantsar. Kiitos, tervehdys kaikille. Ja vielä pörssilähettiläs, opiskelija Roosa Rantala, tervetuloa mukaan. Onko Roosa kuulolla? No niin, oletan, että on.
talousosaamiseen liittyvät esimerkiksi arjen rahataidot, oman talouden suunnittelu, säästäminen ja sijoittaminen. Meillähän on Suomessa varsinainen sijoitusbuumi menossa. Mutta aloitetaan kuitenkin keskustelemalla, mitä se talousosaaminen oikeastaan tarkoittaa. Juho, aloitetaan sinun kanssasi. Olet nähnyt paljon hyvin erilaista talousosaamista. Mitkä omasta vinkkelistäsi ovat tärkeimpiä talouden perustaitoja, jotka jokaisen Suomessa pitäisi hallita? Joo, kiitos Antti. Mä sanon yhden ja ainoan, ja se on prosenttilasku. Se tuntuu olevan niin kuin kaikille ihan hirveän vaikeaa. Ja mä myönnän sen, että se on mullekin niin kuin ihan hirveän vaikeaa. Sitä ei vaan niin kuin jotenkin tarpeeksi opetettu siellä koulussa suhteessa siihen, kuinka paljon sit niin kuin sitä käytetään. Siellä opetettiin kaikkea muuta, mitä mä en käytä. Mutta ehkä se, että miksi mä sanoin vain ja ainoastaan sen prosenttilaskun, niin se osittain kuvastaa sitä, että mun mielestäni tämä koko problematiikka, niin tämä ei ole niinkään paljon väline tai taito osaamiskysymys, vaan tässä on enemmän kysymys siitä, että kuinka meillä on oikeasti mahdollisuuksia käyttää niitä taitoja, mitä meillä on. Me suurin osa kuitenkin niin kuin tietää, että niin kuin plussan puolella pitäisi olla, että kauheasti ei sovi miinukselle mennä, ja niin kuin sillä lailla osaa varmaan niin kuin nähdä ja ymmärtää, että milloin rahaa oikeasti on käytettävissä, milloinkaan ei. Mutta sitten niin kuin tämä talouskokonaisuuden monimutkainen kaos, jossa on niin kuin suoravelotuslaskuja sinne tänne ja tonne, ja pankkitilillä käy, jos joku ottamassa rahoja, jonka sä olet valtuuttanut, ja velkaa saa niin taikka näin, erinäköisiä osamaksusopimuksia tehdään sinne, tänne ja tonne, niin sit kaauksesta on hirveän vaikea pysyä jollain lailla ajan tasalla siten, että pystyisi lukemaan sitä kokonaisuutta. Tämä on vähän semmoinen samanlainen kuin niin kuin tämmöinen hirveän monitasoinen kirja, jossa niin kuin ei oikein siitä juonesta saa kiinni, vaikka kuinka hyvin osaisit lukea. Ja mun mielestäni se, mitä tässä nyt aivan erityisesti tarvittaisiin sen taloustaidon lisäksi, niin on niin kuin sitä, että meillä olisi mahdollisuuksia käyttää niitä taitoja, mitä meillä on. Juuri näin, Juha, kiitoksia, ja näihin teemoihin palaamme vielä. Aivan kuten Takuusäätiöllä, niin pankeilla on näköalapaikka tähän suomalaisten talousosaamisen koko kirjoon. Pirjo Kuusala, olet todennut itse, että talousosaamisen merkitys korostuu kriisin aikana. Kriisiähän tässä on nähty viime aikoina. Mutta mitä sinun mielestäsi talousosaaminen sitten oikeasti tarkoittaa, ja kuinka nimenomaan tämä digitalisaatio, mihin Juhakin viittasi, on vaikuttanut niihin taloustaitoihin, mitä me tarvitsemme arjessa? Kiitos Antti. Raha-asiat kulkee meidän jokaisen rinnalla läpi koko elämän. Ja talousosaaminen on arjen rahataitoja. Esimerkiksi tiedän tuloni ja menoni ja tunnistan, kuinka pystyn säästämään myös äkillisten yllättävien menojen kattamiseksi. Tämmöinen äkillinen yllättävä meno voi olla jääkaapin tai pesukoneen rikkoutuminen tai perheen lemmikkieläimen eläinlääkärilasku. Nordea teetti 2021 keväällä rahataitotestin, johon vastasi yli 5000 Suomen kansalaista, ja sen testin tulos kertoi, että 60% vastaajista kertoi tietävänsä tulonsa, mutta eivät menojaan. Ja taloussuhdanteista tämä tulee hyvin niin kuin esille, koska laskusuhdanteissa on vähemmän työpaikkoja saatavilla, jolla myös ansaintamahdollisuudet heikkenevät. Eli tämmöisen äkillisen yllättävän menon, jos ei siihen ole puskuria valmiina, niin kattaminen esimerkiksi työtä tekemällä voi olla hankalampaa kuin niin sanotusti normaalia aikana. Ja tämän johdosta on hyvä tunnistaa ne säännölliset kuukausimenot, jotka ovat siis asuminen ja siihen liittyvät sähkö, vesi, lämpö, vakuutukset ja niin edelleen, ruoka, liikkuminen ja muut arjen hankinnat. Ja omilla valinnoilla voi merkittävästi vaikuttaa niihin kuluihin. Ja jos on säästöpuskuria, niin pääsee paljon helpommin tämmöisestä äkillisestä yllättävästä kustannuksesta niin sanotusti normaali arkeen. Antti, esitit myös kysymyksen digitalisaatiosta, niin digitalisaatiohan on vienyt rahan piiloon,
Eli meillä pääsääntöisesti isolla osalla kansalaisista ei ole enää sitä lompakkoa, jossa on se arkeen varattu seteli tai kolikkonippu. Tänä päivänä meidän raha on digitaalisessa muodossa siellä mobiilissa. Siellä on erilaisia älymaksamisen vaihtoehtoja. Meillä on pankkikortti, jossa on muun muassa lähimaksaminen. Ja meillä on myös sormuksia, avaimenperiä ja kelloja, joilla voi maksaa. Ja koska pankki on 24/7 tänä päivänä sun mukana taskussa, niin rahan seuraaminen on reaaliajassa tänä päivän paljon helpompaa. Mutta ihan sama kuin Juha sanoi tuossa äsken, niin se ei riitä, vaan sitten tulee tämä kulutuskäyttäytyminen, miten mä toimin siinä tilanteessa. Eli tietoa on, ja nyt kysymys on siitä, miten me toimitaan. Juuri näin, Pirjo, ja veit hienosti keskustelun saman tien näihin arjen tilanteisiin, missä se talousosaaminen totisesti on tarpeen. Näihinkin teemoihin vielä palataan. Mennään seuraavaksi vähän nuorison pari, eli Tomi Alakoski 4H:lta työskentelet nimenomaan 13-28-vuotiaiden nuorten kanssa. Eli näköalapaikka sekin. Minkälaisia taloustaitoja te siellä 4H:lla pyritte kehittämään ja mitkä ovat omat havaintosi, mitkä on niitä keskeisiä taitoja nimenomaan tässä nuoremmassa kohderyhmässä tänä päivänä? Joo, kiitos hyvästä kysymyksestä ja kiitos, että saa olla täällä paikalla tänään. Pirjo ja Juha tuossa toi jo hyviä näkökulmia tähän taloustaitoon ja on hyvin käytännönläheinen lähestyminen siihen. Itse asiassa 4H-järjestössä harrastustoimintaa voi tulla jo 6-vuotiaana siinä koulun kynnyksellä ja siellä meidän kerhoissa on erilaisia taitoja harjoitellaan ja siellä myös on mukana jossain määrin sitten tämä talousosaaminen, mutta lähdetään liikkeelle oikeastaan niistä niin kuin, ylipäänsä niin kuin taitojen harjoittelusta ja sitten kun tullaan sen 13-vuotiaisiin, joissa niin kuin alkaa tulla mukaan sitten se myös se raha ja sen säästäminen ehkä, ja tämä säästäminen on mun mielestä sellainen asia, joka on valitettavasti niin kuin Suomessa vähän kokenut tämmöistä, inflaatio, mutta kuitenkin semmoista, että ei osata arvostaa sitä säästämistä ehkä riittävästi ja ehkä se on tullut tämmöisen, niin kuin, että asiat pitää saada niin kuin nopeasti. Mutta se, mitä me halutaan niin kuin nuorille niin kuin viestiä, on se, me työllistetään tuhansia nuoria vuosittain, maksetaan niille liki 4 miljoonaa euroa palkkaa meidän yhdistyksissä, ja tekevät erilaisia työtehtäviä, mitä sitten niin kuin tuollainen nuori voi tehdä esimerkiksi kesäaikaan vaikka nurmikon leikkuuta tai sitten muita tämmöisiä matalan kynnyksen työtehtäviä. Tämän lisäksi meillä on sitten noin 2000 4H-yrittäjää ja heidän liikevaihtokin oli viime vuonna 2 miljoonaa euroa. Me tarjotaan niin kuin mahdollisuuksia ansaita sitä rahaa ja sitä kautta niin kuin opettaa sitä, että kun nuori ymmärtää sen, että sillä työllä sitä rahaa ansaitsee, niin ehkä tulee sille rahalle sitten jonkinlainen arvo paremminkin kuin se, että heti saa jonkun rahan ilman, että joutuu ponnistelemaan sen eteen. Ja esimerkiksi niin kuin vaikka 4H-yrittäjyydessä on havaittu sitä, että monelle nuorelle semmoinen vaikka 200 euroa 4H-yrittäjänä, kun se on ansainnut niin kuin oman innovatiivisuuden tai oman luonut sen työpaikan itse itselleen, niin arvostaa sitä jossain määrin jopa enemmän kuin mitä sitten laskee, että kuukausipalkaksi saa. Ja kyllä tämä niin kuin on just sitä sitten niin kuin sitä kasvatusta myös siihen, että kun nuorelle tarjotaan jo hyvin nuorena mahdollisuus siihen oman rahan ansaitsemiseen, niin sitten sitä luodaan tavallaan, että heti ei saada, vaan säästetään sitten jotain tavoitteita kohti. Juuri näin. Jatketaan saman tien nuorten parissa, että meillähän on kuitenkin aito nuori täällä. Toki Tomihan olet itse kauhean nuori, mutta meillä on aito opiskelija täällä, Roosa Rantala ja pörssilähettiläs, joka tuntee parhaiden sen opiskelijoiden maailman. Niin mitkäs Roosa siellä on sun havaintoja, mitkä ovat tämmöiselle täysikäistyvälle tai jo täysikäistyneelle nuorelle tärkeimpiä taloustaitoja, mitkä siellä opiskelijapiireissä tällä hetkellä eniten puhuttaa? Yes, kiitos vaan. Kyllä mä kans keskittyisin lähinnä tuohon oman talouden hallinnan taitoihin. Ja nimenomaan, että pysytään kärryillä näistä omista tuloista ja menoista, niin kuin tässä jo puhuttiinkin, että tässä täysien
kynnyksellä niin kuin itsellekin niin tulee monesti ajankohtaiseksi omille muuttaminen, mihin liittyy sitten ihan uusia vastuita, kuten vuokran maksamista ja sähkölaskuista, kartalla pysymistä, sun muuta, että maksettaisiin ne laskut ajallaan. Ja sitten toisaalta muutenkin semmoinen systemaattisuus siinä, että karsitaan ehkä turhia menoja. Nykypäivänä meillä on tosi paljon hyviä digitaalisia palveluita, joita voi käyttää tässä apuna. Esimerkiksi tällaisia digitaalisia lompakkoja, kuten esimerkiksi Pivoja, monilla muilla pankeilla on näitä samantyylisiä palveluita, mitkä sä voit yhdistää vaikka omaan pankkikorttiin, jolloin silloin sä saat aina puhelimeen ilmoituksen kaikista menoista, mikä ehkä vähän konkretisoi sitä, että muuten se, niin kuin tässä puhuttiin, että kun kaikki on niin tuolla mobiilimaailmassa, että ehkä vähän hälvenee se raja, että milloin sitä rahaa käyttää. Että siitä... Nyt Roosa vähän pätkäs, mutta jatketaan eteenpäin ja toivotaan, että hänellä yhteys palautuu. Mennään eteenpäin ja puhutaan nimenomaan, että missä mennään nyt. Suomalaisten talousosaamisen on arvioitu olevan kansainvälisesti vertainen ihan hyvällä tasolla, mutta meilläkin tämä polarisaatio näkee, että taloustaidot selvästi periytyy sukupolvelta toiselle hyvässä ja pahassa. Ja jos on joutunut sitten jonkinmoiseen kierteeseen, niin sen katkaiseminen ihan sitten syrjäytymisen ehkäisemiksi ei ole helppoa. Pirjo Kuusela, tehän toimitte Nordeassa eri ikäisten kansalaisten parissa. Teillä on erilaisia ohjelmia niin nuorille kuin eläkeläisille. Niin mitäs arvioit tälle pidemmällä kaarella, miten suomalaisten talousosaamisen taso on pankin silmin kehittynyt tässä viime vuosien aikana läpi ikäryhmiä? Kiitos Antti. Talousosaaminen Suomessa on hyvällä tasolla edelleen, mä sanoisin toistaiseksi, ja talousosaamisen edistämistä on tehty sekä pankkien että muiden toimijoiden toimesta niin kuin vahvasti nyt, varsinkin viime vuosien aikana, mutta toki jo pankkien parin sadan vuoden historian aikana Suomessa. Jos katsotaan PISA-tutkimuksia, mihin varmaan Anttikin viittaa osittain tuossa, niin 7.5.2020 lanseerattiin nämä tulokset, ja siellähän suomalaiset nuoret loistivat talousosaamisessa, ovat ihan maailman kärkeä. Ja siellä tutkimuksessa tuli esille ehkä pankin näkökulmasta mielenkiintoinen seikka, että ne nuoret, suomalaiset nuoret, joilla oli pankkikortti, oli yleisesti parempia talousosaamisessa kuin esimerkiksi vastaavat ikäluokat muissa maissa maailmalla ja varsinkin Euroopassa. Eli on selvää, että sillä pankkikortin tai maksukortin käyttämisellä on suora yhteys ja korrelaatio taloustaitojen osaamiseen. Eli mitä nuorempana sitä ruvetaan itse käyttämään, niin siinä sitten myöskin sitä oppii. Toinen mielenkiintoinen seikka ehkä suomalaisen yhteiskunnan näkökulmasta on se, että nuorten talousosaaminen PISA-tutkimuksen mukaan jakautuu Suomessa koulujen välillä hyvin tasaisesti. Eli erot oli Suomessa kaikkein pienempiä tässä tutkimusotoksessa. Mutta tästäkin huolimatta on selvää, että talousosaamisen kehittämisessä on edelleen töitä ja matkahan ei lopu koskaan. Eli se on jatkuvaa tekemistä. Ja tässä nyt viittaan jo edellä puhujiin myöskin, että se ei riitä, että sitä talousosaamista valistetaan ja koulutetaan, vaan se on sitten se arjen tekeminen. Me Nordeassa vedetään muun muassa kouluille oman talouden työpajoja, alakoululaisille ja yläkoululaisille. Alakoululaisille puhutaan muun muassa, mitä huvipuiston ranneke maksaa tai mitä banaani maksaa, ja yläkoululaisten kanssa, että mitä asuminen maksaa. Niin kuin tässä Roosa sanoi, niin se aikuistumisen kynnys on siinä jo melko lähellä. Ja muistan itse, kun siellä eräs 9-luokkalainen tyttö, jolla oli 5-henkinen perhe, niin hän sanoi, että, tai hän asui 5-henkisessä perheessä, niin hän sanoi, että niin, että meillä arviolta varmaan menee 100 € ruokaan kuukaudessa. Ja sitten me jäätiin sitä pohtimaan siinä yhdessä sen luokan kanssa, todettiin, että se todennäköisesti olikin kerta kaupassa käynti. Ja sitten kun niitä lasketaan, että montako kertaa kuukaudessa näitä käyntejä, niin ehkä se summa on huomattavasti isompi. Aikuisilla seniorikansalaisilla rahataidot on hallussa. Siellä iän myötä tullut kokemuspohja varmasti siivittää tätä ja miten he toimivat arjessa.
Mutta sitten digitaaliset palvelut saattaa jännittää digiujoja. Ja vahva viesti tässä kohtaa onkin, että sekä laiteosaamista, eli miten sitä tietokonetta, mobiilia tai tablettia käytetään, sekä myös tunnistautumispalveluiden tukea on saatavilti laajalti koko yhteiskunnassa. Suomessahan on muotoutunut nyt viimeisten vuosien aikana vahva ja aivan loistava vertaisopastajaverkosto. Mä mainitsen nyt muutaman täällä 10-10 joukossa. Siellä on Senior Sofia, DBVtä ja Enter ry:tä, jotka auttavat kansalaisia näiden taitojen oppimisessa. Kyllä. Eli apua saa, kun sitä vaan löytää ja on itse aktiivinen näin juuri. Tomi, te siellä 4H:ssa, kuten sanottua, tuli jo edellisessä puheenvuorossa esiin, edistätte nuorten talousosaamista ja yrittäjyyttä. Meillähän on Suomessa ollut myös tämmöinen startuppi, nuorten yrittäjäbuumi, ja mediassakin nousee joka päivä tai vähintään viikoittain nämä nuoret startup-tähdet esiin. Että se on ihan oikea, että esikuvia kyllä löytyy neille ihan nuorimmillekin yrittäjille, mutta näetkö siinä myös riskiä, tiedostetaanko siellä nuorten piirissä kaikki tähän startup-yrittäjyyteen liittyvät riskit, miten itse näet tilanteen? No joo, meidän yrittäjissä nyt ei ehkä sellaista startup-buumia, mutta sanotaan, että sellainen yrittäjyysbuumi on kyllä hyvin vahva nuorilla, ja jos ajattelet, että niin kuin 4H-yrittäjä on jo, kun liikevaihto on vuodessa 50 euroa, niin hyvin pienimuotoisesta yrittäjyydestä on niin kuin kyse. Että meillä on niin kuin hyvin laaja ja paljon se niin kuin kädentaidot, ruokaan, sen kokkaamiseen liittyviä pihahoitopalveluja, siis hyvin sellaisia niin kuin, tekemällä oppien, niin kuin me puhutaan aina meidän järjestössä, niin sellaisia, että mitä on oppinut tekemään, niin pystyy sitä kautta sitten myös sitä omaa niin kuin ansaintaa niin kuin saamaan aikaan. Sinänsähän meillä niin kuin kannustetaan nuoria työntekoon ja siihen oman rahan ansaitsemiseen, että se on hirvittävän hankala sitten, tai jotenkin niin kuin tuntuu, että ne nuoret, jotka niin kuin on orientoituneita niin kuin siihen, että minä teen työtä, että minä saan rahaa, jotta minä voin hankkia jotain, voisin kuvitella, että on niin kuin siinä talousosaamisessa aika pitkällä ja he ovat hyvin taitavia siinä. Ymmärrys jo siitä, että siis tämä tavallaan semmoinen, jos haluaa jotain, niin se pitää niin kuin, siihen pitää niin kuin hankkia sitten niin kuin työn kautta sen raha. Ja tietysti tämä yrittäjyys, niin se on tullut nyt sitten monelle nuorelle, mun mielestä niin kuin sen määrä on niin kuin lisääntynyt selvästi niin kuin nuorten yrittäjyys, koska on, vaikka sanotaan, että tässä korona-aikana on ollut hankala kesätyöllistyä, niin nuoret on sitten lähtenyt innokkaasti perustamaan näitä yrityksiä. Mutta sellaista niin kuin startup-boomia, sinällään se startup on ihan niin kuin mielenkiintoinen käsite, että sitä niin kuin ajatellaan, että se on niin kuin teknologiaan liittyvä, niin se voi ihan yhtä hyvin olla jotain vaikka luonnontuotteisiin liittyvää tai muuta, että se ei aina tarkoita sitä, että joku applikaatio tehdään ja sitten alkaa tulla miljoonia tilille. Totta kai kasvuyrittäjyydestä voisi ihan suomeksi puhua riippumatta toimialasta, että sehän ei juuri näin. Mutta ehkä se tosiaan muuttunut, että se nähdään ihan varteen otettavana urapolkuna se yrittäjyys siellä ihan nuorempienkin tasoa toisin kuin aikaisemmin. Täällä meillä tosiaan nuoresta puheolle Roosa sitten seuraavaksi voisi kysyä, että miltä se talousosaaminen nyt siinä opiskelija-arjessa, Tomi tuossa aikaisemmin jo viittasi, että säästäminen ehkä ei ole niin semmoista sisäänrakennettua nuorten elämää, jos säästöpossuja enää näin, niin miten itse näet osaavatko nuoret säästää ja onko siihen tarpeeksi tukea tarjolla ja ihmisiä, jotka muistuttaa myös säästämisen tarpeellisuudesta vai meneekö kaikki kulutukseen? Joo, katsotaan, onkohan täällä säästetty nettiyhteydestä nyt. No niin, hyvä. No ehkä laajemmin, jos mietitään nuorten talousosaamista, niin mä haluaisin ehkä nostaa sellaisen näkökulman, että mun mielestä siinä on tosi selkeällä tavalla sellaista tietynlaista polarisoitumista tapahtunut, että joillain on nuorilla on niin kuin kauhean hyvät taidot säästämiseen, mutta niin myös sit sijoittamiseenkin, kun muutenkin siihen rahan käyttöön ja näin. Mutta et se oman
perhetaustan rooli on mun mielestä siinä tosi iso. Että sit selkeästi näkyy, että toisissa perheissä niistä raha-asioista ei sit juurikaan ole niin puhuttu, jolloin sit ei ole niitä taitoja siihen säästämiseen ja sit ehkä helpommin altistutaan sit ottaen vaikka pikavippejä ja sen sellaista. Että siinä on tosi isoja eroja mun mielestä nuorilla. Tietysti ne siirtyy aikuisuuteen sitten, mutta että nuorilla se näkyy, että se on selkeästi perhetaustasta johtuvaa. Eli se polarisaatio, mistä aikaisemmin puhuttiin, näkyy hyvin siellä opiskelijapiireissä myös. Juuri näin, juuri näin. Tästä on luontava jatkaa vähän Juha Pantsaren kanssa. Te näette tietysti takuusäätiössä paljon maksuhäiriötapauksia. Suomessa on lähes 400 000 ihmistä, joilla on maksuhäiriö. Pystyykö siellä on varmaan niin paljon tarinoita kuin on ihmisiäkin, mutta löytääkö sieltä semmoisia yhteisiä nimittäjiä, mitkä on eniten näiden niin sanottujen ongelmatapausten takana? Ja miten niitä voisi nimenomaan estää, mitkä te näette tärkeimpinä keinoina? Kyllä sieltä löytyy, vaikka niin kuin sanoit, niin tarinoita on yhtä paljon kuin ihmisiäkin, että kyllä meillä on asiakkaita ihan sieltä niin kuin lähestulottomista ihmisistä. Sanotaan, että varmaan niin kuin yrittäjät ja niin kuin on meillä ollut niin kuin ihan huippulääkäreitä ja käräjäoikeuden tuomareita ja muita vastaavia, joilla niin kuin ihan yhtä lailla on velkaongelma ja taloustaidot solmussa kuin kenellä tahansa muullakin. Toki heidän määränsä on tietysti vähemmistö. Ennen kuin suoraan vastaan, Antti, tuohon sun kysymykseen, niin komppaa vähän tuota Roosaa tuossa, että mun mielestä Roosa on ollut niin kuin ihan ytimessä siinä, että kun hän sanoi, että näistä tosi paljon kulkee loppujen lopuksi myöskin niin kuin sukupolvelta toiselle ja niin kuin perheestä toiseen ja niin kuin siellä on paljon myöskin semmoista niin kuin opittua käytöstä, mitä markkinat on niin kuin sinällään olleet luomassa, että niin kuin me törmätään usein ihmisiin joiden kanssa kun keskustellaan esimerkiksi säästämisestä, niin kun heiltä kysyy että jääkö rahaa säästöön, niin ei sitä kyllä todellakaan jää sitä rahaa säästöön, mutta toisaalta sit on kyllä niin kuin varaa maksaa luottojen lyhennyksiä, joka on niin kuin periaatteessa aika lailla sama asia, mutta toisessa vaan niin kuin sä niin kuin käytät sitä kyseistä tuotetta etukäteen ja toisessa sä käytät sitä jälkikäteen. Ja kyllä mä väitän, että tässä myöskin markkinat ohjaa tosi paljon. Sinne on syntynyt niin kuin paljon kannattavaa bisnestä ja niin kuin sitä kautta niin kuin ihmisiä niin kuin myös pyritään houkuttelemaan toimimaan näin, koska sillä voi tehdä rahaa. Mutta se mitä me takuusäätiössä niin ajatellaan, että mitä ihmisille oikeasti, jotka on sit niin kun joutuneet talousongelmiin, niin mitä heille olisi pitänyt opettaa ja mitä heille pitäisi niin kun siitä eteenpäin päästäkseen opettaa, niin sanotaan, että semmoinen niin kun ihan ykkösjuttu on tämmöinen niin kun tietynlainen realiteettien taju. Se, että et enemmän ehkä jopa semmoista niin kun taloustietämystä kuin taloustaito-osaamista. Semmoista, jossa niin kuin ihmisillä on oikeasti niin kuin selkeä käsitys siitä, että niin kuin paljonko he ansaitsee. Pirjo tuossa jo aikaisemmin sanoi, että kyllä ihmiset tietää paljon, ne ehkä tulee, mutta ei ne tiedä paljon, niillä on menoja. Ja siinä se oikeasti tuleekin, että paljonko sinne kotiin tulee niin kuin sitä rahaa sisälle ja mitä kaikkea sillä oikeasti pitää hoitaa ja minkä näköistä järjestelmällisyyttä se, että ne laskut ei tulekaan niin kuin yhtenä päivänä kuukaudesta ja sitten kaikki loppu on käytettävissä olevaa rahaa, vaan että ne hajautuu sinne ympäri sitä kuukautta riippuen siitä, kuinka se erinäköisiä sopimuksia olet tehnyt tai korttia käytät. Sitten niin kuin pitäisi saada opetettua sellaista ymmärrystä, että niin kuin, kuinka paljon ylipäätänsä tämmöisiä niin kuin yllättäviä asioita voikaan oikeasti tulla. Ja niin kuin, miten niistä sitten suoriudutaan. Se perinteinen tapahan on ollut se, että laitetaan säästöön sitä varten, että tulee paha päivä. Se, mitä markkinat on luoneet sen saman asian hoitamiseksi, on se, että käytä luottoa silloin, kun tulee se paha päivä. Mutta jos ne luotot on tapissaan jo ennen kuin se paha päivä tulee,
niin sitten ei ole oikein mitä käyttää, ja sitten joutuu ottamaan niin kuin aina vaan kalliimpia ja kalliimpia tuotteita. Sitten ihan niin kuin loppuviimeksi, niin se, minkä opettaminen on ehkä kaikkein vaikeinta, ja jossa katson kyllä niin kuin enemmän sit niin kuin myöskin markkinoiden suuntaan ja tietysti niin kuin viranomaistahojen ja muiden järjestöjen suuntaan, niin se on se niin kuin tavallaan viitseliäisyyden luominen. Et kuinka luodaan sitä, että ne ihmiset viitsii käyttää sitä hallussaan olevaa tietoa. Et on ihan totta, että niillä ihmisillä on periaatteessa suurimmalla osalla siinä puhelimessa niin kuin täys tietämys koko ajan mukanaan siitä, mikä heidän taloudellinen tilanteensa on. Mutta kun se todennäköisesti tuottaa heille epämiellyttäviä tunteita, kun he katsovat sitä, koska harvoin siellä tilillä on enemmän rahaa kuin toivoisi. Itse tänään viimeksi kävin omassa verkkopankissani ja olin taas hämmästynyt siitä, että kuinka siellä voi olla noin vähän rahaa, kun siellä piti olla jotain ihan muuta. Ja niin kun se tuottaa kipua ja tuskaa siinä kohdassa. Mutta niin jos mä olisin tehnyt, mä oon viimeksi käynyt siellä ehkä viikko sitten siellä verkkopankissa, kun mä tallensin sinne rahaa, kun tuli noita veroja maksettavaksi ja niin edelleen. Niin jos mä olisinkin käynyt siellä joka päivä, niin mulla olisi paljon parempi tuntuma siitä. Mutta kun en mä todellakaan käy siellä, koska niin sitähän mä näkisin, että paljonko mä oikeasti kulutan. Ja siinä suhteessa meillä olisi ehkä niin kuin sanotaan, että iso markkinarako sille, että kyettäisiin luomaan sellaisia välineitä, että mä joutuisin katsoa joka päivä sitä silmästä silmään, että paljonko mulla on oikeasti käytettävissä olevaa rahaa. Onneksi olen tilanteessa, jossa toiselta tililtä voin siirtää puskuria, jos tulee niitä epämiellyttäviä tunteita, mutta kyllä se toinen tilikin sieltä sitten rupeaa tyhjenemään. Kuulostaa, Juha, että ollaan ihan maalaisjärjen ja tämmöisen yleisen elämänhallinnon parissa tässä. Ja se on hyvä muistaa, kun jatkamme keskustelua mitä tehdään taloustaidon edistämiseksi. Ja nämä paneelissakin mukana olevat organisaatio on siitä hyvä esimerkki, että paljon jo tehdään. Jokaisella tässä mukana olevalla on ohjelmia ja hankkeita, jotka taklaa omalta osaltaan näitä talousosaamisen haastetta koko yhteiskunnassa. Nyt pyydänkin aika hyvin semmoisia napakoita puheenvuoroja, koska meillä on vielä paljon keskusteltavaa ihan näistä teidän omista hankkeistanne, jotka menossa. Eli nostakaa semmoinen niin kuin omasta mielestäni nyt tärkein hanke, millä tällä hetkellä taklaatte tätä talousosaamista Suomessa ja sen kehittämistä. Aloitetaan vaikka Tomista. 4H:lla on paljon ohjelmia menossa, niihin jo vähän viittasitkin, mutta mikä on tällä hetkellä se ajankohtaisi? Ole hyvä. Joo, kiitos. Meidän strateginen painopiste on alle 18-vuotiaiden työllistämisessä, ja mä oon itse aikoinaan sanonut sen, että ennen 18 vuoden ikää niin olisi hyvä olla jonkun toisen palveluksessa ja perustaa ensimmäinen yritys, että tämä kaikki pitäisi tehdä ennen 18 vuoden ikää. Meillä on tämmöinen ysi töihin toimintamalli muun muassa yhtenä sellaisena, jossa niin kuin pyritään se 2 viikon kesätyökokemus. Mutta mä tuohon Juhan kommentti, toi just näin, että se on niin kuin hirveän keskeistä on niin kuin perheiden rooli ja vanhempien kannustus ja kaikki tämän tyyppiset asiat, niin kuin kun nuori lähtee myös niin kuin ansaintaan ja yrittämään. Ja kyllä mä näen, että tämä 4H-yrittäjyys, joka on kasvanut tämän yli 10 vuoden aikana, niin lähdetty niin kuin liikkeelle siitä, niin tuhansia nuoria tänä päivänä pyörittää niitä omia 4H-yrityksiä. Sehän on käytännössä sellaista niin kuin harrastustoimintaa ja läpi vuoden tapahtuvaa. Eli siinähän nyt käydään läpi se, että mitä yritystoiminnassa, että ethän sä saa mitään tuloa, jos ei sulla niin kuin tulot ja menot niin kuin, enemmän tuloja kuin menoja toisin sanoen, niin silloinhan sä saat sitten sitä tuloa itsellesi. Ja tämä on musta niin kuin aika hyvä niin kuin oppi tavallaan tähän niin kuin talousosaamiseenkin, mitä niin kuin yrittäjyyden kautta voidaan käytännössä harjoitella. Olet itse pörssilähettiläs, eli olet osallistunut tähän pörssisäätiön pörssilähettiläsohjelmaan. Mitäs sieltä olet saanut irti, mikä on ollut isoin oppi? Isoin oppi ehkä itsellä on ollut nimenomaan, niin kuin, että miten helppoa loppupeleissä esimerkiksi sijoittamisen aloittaminen on. Et ehkä itselläkin on ollut vielä vähän semmoinen vanhan koulukunnan kuva siitä, että sijoittaminen on vain niinku tietyille harvoille ja valituille. Mutta yksi viesti, mitä me pörssilähettiläinä halutaan viedä
näille ysiluokkalaisille, ketä me ollaan tavattu ja kenen kanssa me ollaan puhuttu, on, että sijoittaminen kuuluu ihan kaikille, että pienilläkin summilla voi aloittaa ja että omistamalla osakkeita voi oikeasti vaikuttaa sitten sen pörssiyhtiön asioihin ja sitä kautta ihan yhteiskunnallisella tasollakin, että niillä omilla valinnoilla voi vaikuttaa. Niitä lähettiläthän olette käyneet ihan puhumassa 9-luokkalaisille tästä. Joo, näin. Opeista, näin. Niin millaista se palaute sieltä 9-luokkalaisilta on koululaisilta ollut? Erittäin myönteistä kyllä, että he tuntuu arvostavan sitä, että nimenomaan tätä talousosaamista tulee nuorilta nuorille. Ja että me yritetään lähestyä niitä asioita mahdollisimman maanläheisesti ja sillä tavalla selkokielisesti, että nimenomaan tuntuu siltä, että kaikki ymmärtää ne asiat. Niin sitä on kyllä arvostettu ja että tuntuu, että ne opit menee tavallaan perille. Juuri näin. Kiitos, Roosa. Juha Pantsar, teillähän on nimenomaan ennaltaehkäiseviä ohjelmia ja koulutuksia myös, ettei niitä ongelmia pääsisi edes syntymään. Se on varmaan itse asiassa kustannustehokkain tapa hoitaa niitä, ettei niitä koskaan syntyisikään. Niin mitä itse nostasit takuusäätiön toiminnasta? Sanotaan, että niin kuin tällä hetkellä esimerkiksi niin kuin erinäköiset verkkokoulutukset ja tämmöiset niin kuin vähän leikkimieliset herätteelliset testit, niin ne on niitä, joita me niin kuin eniten kehitellään ja niin kuin niiden kanssa mennään aika pitkälle niin kuin nyt tällä hetkellä vielä niin kuin ammattilaiskentällä, eli me koitetaan niin kuin opettaa sellaisia ammattilaisia, jotka tapaa ihmisiä erilaisissa elämänmuutostilanteissa. Sanotaan vaikka esimerkkinä kätilöitä, koitetaan opettaa siihen, että neuvolatyöntekijöitä, koitetaan opettaa siihen, että he niin kuin ottaisivat puheeksi ihmisten kanssa talousasioita ja niin kuin, miten sitten niitä otetaan puheeksi. Mutta ehkä niin kuin siinä sellaisena niin kuin parhana ennaltaehkäisevän menestystuotteena, niin nostan esiin niinkin yksinkertaisen välineen, mikä meillä on nyt tässä muutamia vuosia ollut, kun kuluttajatutkimuskeskuksen kanssa on tehty yhteistyötä siitä, että KTK:han on tehnyt tämmöiset niin kuin kohtuullisen minimin viitebudjetit. Siitä, että mitä niin kuin kohtuullinen, ei kärsimys elämä eikä niin kuin ylisäästäväinen elämä, vaan semmoinen niin kuin kohtuullinen hyvä elämä, niin paljonko se sitten oikeasti maksaa. Niin me ollaan niistä luotu tavallaan niin kuin semmoisia keskusteluvälineitä, jolla ihmiset pystyy esimerkiksi niin kuin harjoittelemaan tai niin kuin ennakoimaan sitä, että paljon mulla on rahaa sitten, kun mä jään eläkkeelle, ja mihin se sitten oikeasti riittää. Ja jo työelämässä ollessaan vähän miettiä sitä. Samalla lailla niin kun vaikkapa kotoa pois muuttaessa, niin niitä pystyy käyttämään siihen, että et paljonko se sitten oikeasti se itsenäinen elämä kustantaa ja niin edelleen. Niin nämä on osoittautunut, nämä on kyllä niin kuin siis näitä jopa muut ammattilaiset ottaa tosi innoissaan niin kuin käyttöönsä omille nettisivuilleen ja eläkeyhtiöt jakaa niitä tällä hetkellä eteenpäin ja niin edelleen. Niin sen nyt nostan tässä top ykköselle meille. Mainitsit tuossa, Juha, KTK, tarkoititko siis kuluttajatutkimuskeskus? Kuluttajatutkimuskeskus. Se Helsingin yliopistossa oleva. Juuri näin. Pieni tarkennus vaan. Pirjo Kuusela, nostit jo aikaisemmin esiin tässä näiden ikääntyneiden ihmisten digitaidot. Sehän tulee monelta suunnalta esiin, että se on itse asiassa suurimpia haasteita yleensä, että pärjää tässä digitalisoituvassa yhteiskunnassa. Ja pankithan tekee siinä nyt aika paljon työtä, että ne ainakin digitaaliset finanssitaidot ja oman talouden hallintakeinot paranisivat. Se on varmasti niitä tärkeimpiä hankkeita pankeilla, vai mitä nostaisit siellä itseäsi? Joo, kyllä, ehdottomasti. Seniorit ja digiosaaminen on meidän fokuksessa. Ja me koulutamme vuosittain yli 300 vertaisopastajaa. Nämä vertaisopastajathan ovat itse senioreita, jotka vapaaehtoistyönä eri järjestöissä pitkin Suomea opastavat muita senioreita. Ja sitten jos mä menen tuonne lapsiin ja nuoriin ja viittaan ja alleviivaan kaiken, mitä tässä kollegat on edellä puhuneet, niin kyllä meidän se sponsorointistrategian muutos, joka me tehtiin 2016, että kun me ollaan pankki, niin me halutaan jakaa sitä meidän ydinosaamista myös yhteiskunnalle sit sponsoroinnin ja vapaaehtoistyön kautta, niin me tuetaan tällä hetkellä kumppanuusohjelmien kautta muun muassa yrityskyliä, 4H-toimintaa, Plan International ja niin edelleen. Et kyllä mä näen, että
kun me ollaan iso toimija, niin me halutaan myös olla tukemassa muiden toimijoiden tekemistä. Juuri näin. Alussa puhuimme tästä kansallisesta talousosaamisen strategiasta, ja sehän ottaa aika voimakkaasti kantaa, että kun asioille tarvitsisi tehdä jotain, niin kenelle se sitten kuuluu. Ja tietysti paljon katsotaan saman tien sitten koulujen ja viranomaisten suuntaan, ja tietysti poliitikkojen. Keskustellaan tästä hieman seuraavaksi, ja pidetään edelleen kohtuun napakoina puheenvuorot. Aloitetaan Roosan kanssa, koska sinulla on tuorein kokemus meistä niin kuin koululaitoksesta ja ihan peruskoulusta. Kuinka hyvin omasta mielestäsi, oman kokemuksen mukaan, ihan koulujen opetussuunnitelmissa otetaan huomioon taloustaidot, kuinka hyvin ne näkyy siellä osana muita oppiaineita? Siitähän on meillä koko ajan paljon keskustelua. Ole hyvä, Roosa. No, onhan jonkun verran on jonkun asteista talousopetusta kouluissa, mutta aika vähän. Et, niin kuin mä tässä jo aikaisemmin viittasin, niin koulu on kyllä tosi tärkeä tekijä sen talousosaamisen, nimenomaan sen tasa-arvoisen talousosaamisen välittämisessä. Koska muuten nuoret on tosiaan aika pitkälti vanhemmiltaan saamansa talouskasvatuksen varassa, missä sitten korostuu nämä sosioekonomiset erot. Että olisi kyllä tärkeää nimenomaan jo sieltä peruskoulusta lähtien korostaa näitä oman talouden hallintaan liittyviä käytännöllisiä asioita, mutta sitten ehkä myöskin sellaista yleistä ymmärrystä ihan kansantaloudesta ja että miten se vaikuttaa meidän jokapäiväiseen elämään. Ja että lukiossa on jonkun verran yhteiskuntaopin yhteydessä on jonkun verran talousopintoja, mutta että lisättäisiin ehkä, tai ehdottomasti tukisin, että lisättäisiin sitä myös siellä peruskoulun puolella, koska siinä vaiheessa voidaan nimenomaan vielä vaikuttaa siihen, että nuorilla olisi sitten jo siinä niin kuin itsenäistymisen vaiheessa jo niin kuin tasa-arvoisemmat lähtökohdat. Ja Pirjo viittasi tuossa jo yrityskyliin, ja sen mä haluan myös nostaa, että ihan vaikka jo siellä alakoulun puolella, että olisi tällaista kontaktia niin kuin talousosaamiseen liittyen. Juuri näin, siinä oli selvä viesti Roosalta. Juha, meillähän on ihan tuorettakin kokemusta tämmöistä uudesta sääntelystä. Itse asiassa juuri syyskuun lopussa loppui tämä pikavippien korkokatto, joka laskettiin sinne 10%. Ja te tietysti näette sitä läheltä, oliko siitä hyötyä. Toki meillä on muitakin ollut rajattu, laitettu asuntolainojen hakemiseen velkakattoa. Näin. Miten onnistuneena pidät näitä viime vuosien sääntelytoimenpiteitä ja puuttuuko joku sieltä työkalupakista? Ne on Antti erinomaisen hyviä esimerkkejä ja niin kun niillä saatiin positiivisia vaikutuksia tällä korkokatolla aikaa, mutta ei niillä niitä vaikutuksia välttämättä saatu aikaa, mitä niillä yritettiin. Ja ne on siinä suhteessa just hyvä esimerkki, että niin kun, et on tärkeää ymmärtää, mitä se sitten saa aikaan, jos tehdään jotakin, ja katsoa sitä mahdollisimman monelta näkökulmalta. Et itse asiassa se kun, niin kun alun perin sen korkokaton tarkoitus oli se, että ihmiset saisivat edelleenkin niin kun lainaa ja kykenisivät sit niin kun ottamaan sitä halvemmalla korolla, niin tosiasia oli se, että niin kun se saattoi lainanoton piiriin täysin uusia asiakaskuntia ja esti sen lainanoton niiltä, joille sitä alun perin ajateltiin, että voisi olla halvemmalla hyvä. Ja niin kun sinällään hyvä asia, koska ne ihmiset, joilta se esti uuden lainan saamisen, niin ne oli jo korviaan myöten veloissa ja ne tuli sitten niin kuin meidän ovelle kolkuttamaan. Mutta niin kuin se ei ollut sen jutun alkuperäinen tarkoitus. Lopputulos oli hyvä, mutta se ei ollut se tarkoitus. Mutta että tosiasia on, että tämmöisiin niin kuin isoilla järjestelmätason lainsäädännöllisillä muutoksilla, niin niillä näitä kyetään niin kuin silleen suuressa mittakaavassa hoitamaan. Et jos esimerkiksi säädetään sitä, että mitkä ehdot täytyy lainanottajan täyttää ja mitä sen lainanantajan täytyy tarkistaa tästä ihmisestä ja määrätään, että se on pakko tarkistaa nämä asiat, niin silloin järjestelmä toimii niin. Mutta niin kun, jos se jätetään kovinkin avoimeksi, niin markkinat toimii kyllä niin päin, että minimin mukaan mennään, mutta ei kyllä maksimi. Näistä
tulevista hankkeista, mitkä ovat pitkään valmisteilla. Uskotko, että tämä positiivinen luottorekisteri, jonka kautta nähtäisiin sen velan hakijan todellinen taloudellinen tila hyvin kokonaisvaltaisesti, onko siitä isompaa apua kuin näistä muista? Se tulee tuottamaan erittäin hyviä niin kuin tuloksia, mutta siinäkin on kysymys siitä, että kuinka sitä tietoa käytetään. Että ei se tieto itsessään niin kuin muuta mitään, vaan se, että kuinka sitten säädetään siitä, että miten sitä tietoa tulee käyttää. Sen rinnalla tulee edelleen samalla lailla käyttää sitä negatiivista tietoa ja sitten niin kuin, mihin se sen jälkeen johtaa, niin nämä täytyy myös muistaa hoitaa siinä samassa. Juuri näin. Kiitos Juha ja seuraavaksi mietitään Pirjon kanssa vielä, että kuten mainittua, niin tämän mainitun strategian mukaan suomalaisten pitäisi olla parhaita talousosaajia, ei enempää eikä vähempää vuonna 2030. Mikä omasta mielestäsi niin kuin pitäisi tapahtua, jotta tämä olisi mahdollista? Pitääkö se tapahtua siellä kouluissa vai työpaikoilla vai järjestöissä vai näissä kaikissa? No, kyllä se vastaus on tuo jälkimmäinen, että kaikissa, että se yksi sana on yhdessä. Ja tähän sopii lause, että koko kylä opettaa, tässä tapauksessa koko yhteiskunta opettaa. Ja siellä itse strategiaehdotuksessakin on otettu kantaa ihmisten eri elämänvaiheiden nivelvaiheisiin, lapsuudesta nuoruuteen, nuoruudesta aikuisuuteen, aikuisuudesta senioriteettiin. Siellä on neuvolat, koulut, talousosaamista edistävät järjestöt, yritykset, työnantajat, valtio, kelakunnat, kaupungit, kirjastot ja niin edelleen. Kyllä se on tämä kokonaisuus ja me kaikki tätä tehdään. Me tehdään sitä meidän kaikkien eteen. Kyllä. Mites Tomi näet tilanteen? Pitkälti kuitenkin niin kuin tämän talousosaaminen edistäminen, varsinkin erityisryhmissä, kyllä se kaatuu aika paljon kolmannen sektorin harteille tänä päivänä ja aina välttämättä sitten rahoitus, julkinen tuki ei kulje sen vastuun kanssa käsi kädessä. Aina tietysti helppo huutaa lisää rahaa, mutta mitä itse näet, että järjestöt tarvisi, jotta ne voisi jatkaa tätä tärkeää talousosaamisen valistustyötä? No, laaja kysymys, että oikein, kun tuohon kun löytäisi kaikki vastaukset, niin olisi aika viisas mies ja varmaan niin järjestelmä olisi erinomaisen hyvin. Tietysti me tehdään niin kuin eri tahojen kanssa sitä yhteistyötä, mitä tuossa Pirjo jo kuulutti, ja musta nuo Juhan ideat siitä, että niin kuin, lisätään sitä ymmärrystä siitä, että miten paljon sitä rahaa ihminen tarvitsee niin kuin normaaliin elämään ja semmoiseen niin kuin minimielämään, ja sillä niin kuin semmoista kohtuuttakin tietysti niin kuin on hyvä aina pitää mielessä. Kyllä se on selvää tietysti, että näiden kolmannen sektorin toimijoiden, niin tässä tilanteessa nyt, mitä vaikka veikkausvoittovaroja kun leikataan ja muuta, niin nekin liittyy tähän talouskeskusteluun, että ja mistä ne on tullut aikoinaan, että minkälaista toimintaa niin kuin ylipäänsä on kyetään yhteiskunnassa ylläpitämään. Mutta se on niin kuin hyvä muistaa, että mun mielestä niin kuin nämä kolmannen sektorin toimijat on kuitenkin varsin kustannustehokkaita sitten, kun mietitään niin kuin tämmöisen kuin talouden näkökulmasta, että kysymys on ihmisistä ja ihmiset haluaa edistää tietynlaisia asioita ja se, että niin kuin meidän tehtävä on edistää sitä, että nuoret saisi niin kuin työelämä- ja yrittäjyyskokemuksia ennen kuin he sitten sinne lähtevät niin kuin, ihan oikeasti niin kuin työelämään, niin mihinkä kouluttautuvat tai muutakin sitten, niin heillä on paremmat valmiudet siihen. Ja mä uskon sitä, että mitä aikaisemmin sitä niin kuin aitoa niin kuin semmoista, niin kuin, että oikeasti niin kuin rahan kanssa niin kuin lähdetään toimimaan, niin mitä aikaisemmin sitä voi tehdä, niin sitä valveutuneempia kansalaista heidän sitten kasvaa. Juuri näin. No niin, hyvät ystävät, aika rientää, tiivistetään vähän tahtia ja otetaan jo semmoinen vähän niin kuin finaalikierros, että toivoisin jokaiselta panelistilta semmoista ihan käytännön neuvoa jokaiselle meidän katsojalle, että jos nyt haluaa edistää sitä omaa lasten tai vaikka omien vanhempienkin talousosaamista, niin miten aloittaa, mitkä on teidän omat käytännön vinkit ja aloitetaan tässä tapauksessa vaikka Pirjosta. Joo, kiitos Antti. Raha-asioista tulee puhua avoimesti lähipiirin kanssa.
oman perheen, ystävien, vertaisryhmien ja myöskin seurata ehkä sosiaalisen median kanavia, mitä siellä puhutaan. Että tuossa kuulin, oliko reilu viikko sitten, että sosiaalisessa mediassa on 350 eri tahoa tällä hetkellä, jotka tuottaa sisältöä oman talouden hallintaan, mikä on budjetti, tulot, menot ja niin edelleen. Tämä on ihan selkeästi kasvava trendi. Ja kyllä niin kun, tutkimukset osoittaa, että rahasta puhuminen, niin sillä on myönteisiä vaikutuksia meidän kaikkien hyvinvointiin. Ja tästä ihan yksi esimerkki Vamos taloustaitohankkeessa, jossa me tuetaan syrjäytyneitä nuoria, niin siellä tutkimustuloksen mukaan 86% tästä kohderyhmästä sanoi, että heidän elämänlaatunsa parani, kun he pääsivät puhumaan rahasta. Kiitos Perjo, ja seuraavaksi sitten Tomin käytännön vinkit. Katsoin eilen Twitterissä, kun yksi isä oli ollut perheensä kanssa muutaman tunnin tuolla puolukkametsällä. Varmaan toistakymmentä ämpäriä puolukoita, niitä nyt löytyy metsästä todella paljon, niin he veivät sen paikallisen 4H-yhdistyksen satosankarit Maria-asemalle ja saivat 90 senttiä kilo niistä, niin teivät varsin niin kivan tilin siinä. Mutta tämmöiset niin kuin käytännön teot, paljon puhutaan siitä, että kun lapsi vaikka kotona niin täyttää tiskaria tyhjentää, niin siitä voi antaa jonkun palkkio, kun niitä tietty määrä niitä työitä on tehty, niin siitä sitten saa jotain. Tämä on niin kuin semmoista, niin kuin me pystytään kotona ihan arjessa kasvattaan talousajattelua. Ruoan laitto, kaupassa käynti, keskustella hieman niistä, että on eri hintaisia tuotteita ynnä muuta, ja meillekin ruokakasvatus on aika keskeisessä osassa, niin että miten nyt vaikka joku hampurilaisateria, miten paljon sillä voidaan esimerkiksi kaupasta ja tehdä itse niin kuin ruokaa tai muita tämän tyyppisiä asioita, niitä on lukuisia esimerkkejä. Mutta se vaatii tietysti sitä, että arjessa on aikaa ja on aikaa keskustella ja pysähtyä ja kuunnella myös lasten näkökulmia. Lapset on yllättävän ja nuoret, niin sitten, no nuoret totta kai sitten kun ikää karttuu, niin oivaltavaisia ja muuta, että sen tietää tuosta omasta lähipiiristä, että jos siihen aikaa vaan on, niin sitä tulee hyvää ja herkullista keskustelua näistä asioista. Se on aika arjen asioita loppupeleissä ja valtava määrä esimerkkejä kotoa käsin on ja hyvin matalalla kynnyksellä pystyy muutenkin sitten tuo esimerkki, mitä kerron tuossa alussa, niin tämä puolukka metsälle vaikka meno, niin sieltä sitä sitten jo sitä ansaitaan tulee ja sitä kautta se on hyvää talousosaamista. Oikein hyvä esimerkki, Tomi. Mites pörssilähettiläs Roosa, millä neuvoilla sinä aloitat niin kuin vaikka opiskelijakaverien kanssa tai näiden ysiluokkalaisten kanssa? Mitkä sulla on tärkeimpiä vinkkejä heille? No aina vähän kurja sanoa, että karsia niistä omista menoista, mutta mulla on esimerkiksi tällainen esimerkki, että mä tuossa muutama vuosi takaperin mä rupesin laskemaan, että kuin monta kertaa viikossa mä olin ostanut kahvia niin kuin yhdestä läheisestä kahvilasta aina koulusta. Ja sitten mä laskin niitä summia yhteen ja ne kertyi aika isoksi. Niin sitten mä päätin, että mä sijoitin sit omaan kahvikoneeseen ja rupesin tekemään kahvia kotona. Ja huomasin, että mä säästin siinä aika paljon sit loppupeleissä. Että jollain tasolla kuitenkin, että pitää huoli niistä omista menoista ja sitten ehkä yrittää löytää jotain tollaisia pikkujuttuja, sit, että pikkujuttuja, mihin menee rahaa, mutta mitkä sitten kuitenkin kasvaa aika isoiksi puroiksi sitten loppupeleissä. Että löytää niitä, että mihin itsellä putoaa rahaa silleen ihan huomaamatta ja sitten yrittää leikata niistä. Niin sitten toisaalta, että osaisi käyttää apuna näitä niinku erilaisia digitaalisia palveluita. Esimerkiksi on olemassa sellaisia mahdollisuuksia, että joka kerta kun sä käytät sun pankkikorttia, niin siitä menee pieni summa, vapaa-valintainen summa sitten säästötilille. Ja sitten niitä summia voi sieltä sitten vaikka sijoittaa johonkin, ostaa jotain niillä rahoilla tai sitten sijoittaa ihan vaikka osakkeisiin tai muuta. Sellaisia vinkkejä. Oikein hyviä. Taidan kahvivinkkiä soveltaa itsekin saman tien. Se osui hyvin kohdalle. Juha, sama kysymys ja toisaalta myös niin kuin tässä on tämä korona-aika takana ja ihmiset on ollut etätöissä ja eristyneempiä muusta yhteiskunnasta kuin yleensä, niin onko sulla jotain erityisiä vinkkejä tähän erikoiseen aikaan, mikä panisi sitä omaa taloutta samalla
kuntoon? No, en siis voisi kommentoida niin kuin noiden muiden ja sitten antaa nopeasti jonkun tämmöisen niin kuin koronavinkinkin, niin musta toi esimerkki, mitä Roosa tuossa käytti, niin se on niin kuin klassinen esimerkki, mitä meidänkin talossa ollaan niin kuin paljon käytetty. Ja siellä taustalla on se perusasia siitä, että sä et voi tehdä niin kuin rakenteellisia muutoksia omaan talouteesi, jolle sä tiedä, mihin sun rahas menee. Ja ensin täytyy saada käsitys siitä, että mihin ne rahat menee. Ja itse asiassa toki sen pystyy niin kuin hyvinkin helposti tekemään niin kuin katsomalla verkkopankkiin, mutta niin kuin se on vasta osa totuutta noin niin kuin meidän teorian mukaan. Ja meidän teorian mukaan se pitää niin kuin nähdä se, miten sä käytät sitä rahaa ja mielellään vielä lihasmuistin kautta. Ja sitä varten Takuusäätiö aikanaan rakentanut tämmöisen ilmaisen kansalaiskäyttöisen, vähän vaivalloisemman kuin verkkopankki, mutta täysin ilmaisen välineen, josta ei kerätä mitään tietoa, kukaan ei lähetä sulle yhtään mainosta, kun sitä käytät. Ja se löytyy siten, että kirjaudut nettisivulle www.penno.fi. Siellä on tällä hetkellä yli 40 000 käyttäjää, ja niin kun mun kehotukseni on, että näe se vaiva, että seuraat yhden ainoan kuukauden sitä, mihin sä käytät rahaa. Näpytät joka kerta, kun teet oston, niin näpytät sen sinne koneeseen. Sä joka kerta, kun sä ostat vaikka sen kahvin, niin sä tunnet, että näitä tulee muuten aika paljon näitä kahviostoksia, jonka jälkeen sä pystyt sitten miettimään, että no onko se sellainen juttu, että se tuottaa mulle niin paljon iloa, että mä haluan sen tehdä. Vai onko se sen kaltainen, että kannattaa ehkä sitten sijoittaa siihen kahvikoneeseen mieluummin. Tässä korona-ajassa on se tosiasia, että osalla porukkaa on jäänyt säästöön rahaa, koska kulutusmahdollisuudet ovat olleet vähäisempiä. Mutta niin kuin mä uskon, että siellä on kyllä aika lailla patoutuneita kulutustarpeita, koska niin tutkimusten mukaan se, mihin ihmiset säästää, niin se on itse asiassa aika usein sen kaltaista, että se on niin lähitulevaisuuden kuluttamista. Ja niin kuin se, niitä etelämatkoja, sitten kun se aukeaa, niin tehdään varmaan vähän useampiakin. Mutta niin kuin tässä on varmasti tapahtunut kulutukseen liittyen jotain semmoisia rakenteellisia muutoksia, joita niin kuin kannattaisi nyt niin kuin kodeissa tarkastella ja miettiä, että mitä niistä mä voisin oikeasti jättää elämääni vielä sen jälkeen, kun olemme taas toisella tavalla vapaita. Siihen ehkä kannustaisin. Kiitoksia Juha ja kiitoksia muillekin panelisteille erinomaista käytännön esimerkkeistä. Nyt tietysti toivomme, että siellä yleisön puolella oltiin tarkkana ja otettiin vinkistä vaaria. Oli toivottavasti muistiinpano välineet siellä hyvässä käytössä. Hyvät ystävät, me ollaan käyty tässä itse asiassa tiiviissä tahdissa läpi tämä talousosaamisen koko kirjo, ja kun vähän vetää sitä yhteen, niin syntyi aika selkeä yhteisymmärrys, että taloustaito on kansalaistaito, ja ilman, että sulla on riittävää taitoa, niin voi olla aika vaikea tämän yhteiskunnan ja nimenomaan digitalisoituvan yhteiskunnan täysvaltainen jäsen. Me todettiin myös, että tätä tietoa on tosi paljon saatavilla, muun muassa näillä panelistien edustamilla organisaatioilla, että sitä apua ja tukea on kyllä saatavissa, siinä pitää olla aktiivinen. Ja ennen kaikkea näistä talousasioista pitää puhua. Puhukaa läheisten kanssa, puhukaa kavereiden kanssa, koska siellä aina on jollain se vinkki, jos itsellä niin kuin, tulee jonkinmoinen seinä vastaan. Niistä kannattaa puhua myös näissä arjen tilanteissa, mitä me käytiin tämän päivän keskustelussa myös esiin. Jokaisella on kodissa tapahtuu asioita, joissa näitä asioita pitää taklata. Ne voi liittyä ihan tavallisiin arjen kulutuspäätöksiin, ne voi liittyä perintöasioihin, ne liittyy yhä enemmän tänä päivänä pikkusijoitusasioihin. Niissä tilanteissa varsinkin kannattaa hakea niitä vastauksia ja niistä oppii paljon. Hyvät ystävät, kiitos paljon teille ajasta, kiitos meidän näkemyksellisille panelisteille ja tosiaan teille hyvä yleisö ja mukavaa loppusyksyä kaikille. Kiitos. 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 Wake up cities, start and take control over your future. It's been days, weeks and years, it's time to make it real, stand up with me. We have so many goals to
try everything to achieve it. Seuraavaksi kuullaan tutkittua tietoa suomalaisten talouslukutaidosta ja talousopetuksesta. Seuraamme liittyy Vaasan yliopiston professori Panu Kalmi. Family Economy Week. Tervetuloa professori Panu Kalmi. Kiitos. Olet yhdessä Olli-Pekka Ruuskasen kanssa tutkinut suomalaisten talouslukutaitoa. Minkälaisia suomalaisten talousosaaminen ja asenteet ovat kansainvälisesti vertailtuna? No voidaan sanoa, että keskimäärin ajateltuna, niin esimerkiksi siitä tutkimuksesta, mitä me Olli-Pekan kanssa teimme, niin suomalaisten talousosaaminen vaikuttaa olevan todella korkealla tasolla. Eli kun niitä tuloksia verrattiin OECD:n niihin aikoihin tekemään tutkimukseen, niin Suomi oli itse asiassa toisena siinä vertailussa. Siinä ei toki ole kaikki OECD-maat tai kaikki Euroopan maat, mutta silti oltiin hyvin korkealla. Sitten on tehty laajempia tutkimuksia, muun muassa Anna-Maria Lusardi on ollut tekemässä tutkimusta, jossa oli 100 maata ympäri maailmaa, ja siinäkin Suomi oli kärkikymmenikössä. Ja OECD myöhemmin vielä palasi tähän asiaan tutkimalla koululaisia, nimittäin talousosaamista on tutkittu myöskin PISA-tutkimusten yhteydessä, ja mehän tiedämme, että suomalaisilla PISA-tutkimukset ovat yleensä menneet aika hyvin, niin myöskin talousosaamisen saralla, eli siinä tilanteessa niin Suomi itse asiassa oli toisena eteläisen naapurimaamme Viron jälkeen. No, meneillään olevassa DigiConsumers-hankkeessa tutkitaan digitalisaation vaikutusta nuorten taloustaitoihin. Ja olet vetäjänä tässä pelilliset lähestymistavat ja talousopetuksen digitaaliset työkalut tutkimusalueella. Kerro vähän tästä hankkeesta. Joo, eli tosiaan meidän tavoitteenemme tässä DigiConsumersissa on juurikin tutkia näitä erilaisia pelillisiä ja digitaalisia työkaluja, miettiä, että miten niitä voidaan parhaiten käyttää, myöskin osallistumme niiden kehittämiseen. Eli siinä on monenlaista tekemistä sillä saralla. Me myöskin mietimme sellaisia innovatiivisia tapoja mitata talousosaamista, esimerkiksi eksperimenttien kautta. Ja sitten meillä on kiinnostuksen kohteena tässä meidän tutkimusprojektissamme myöskin se, että miten virtuaalitodellisuutta voidaan hyödyntää talousosaamisessa ja talousoppimisessa. Ja esimerkiksi datan visualisointi virtuaalitodellisuuden kautta, niin tuoko se jotain lisäarvoa ja edistääkö se talousoppimista? No entä minkälainen on koulun talousopetuksen merkitys ja kuinka taloustaitoja voi oppia? No kyllä se varmasti on hyvin suuri. Mehän tiedetään, että Suomessa on korkeatasoista opetusta, eli niin kuin sanoin, niin PISAssa tutkimuksessa Suomi on menestynyt hyvin eri aloilla, ja esimerkiksi matematiikan osaamisellahan on selkeä yhteys talousosaamiseen, että jopa ilman varsinaista talousoppia, niin matematiikka edesauttaisi sitä osaamista. Ja nythän me Suomessa ollaan onneksi sellaisessa tilanteessa, että meillä on paljon tätä talousosaamista monella eri aloilla ja eri asteilla. Ja itse asiassa esimerkiksi alakouluun on nyt niin kuin viimeisen 5 vuoden aikana tuotu sitten yhteiskuntaopissa talouden opetusta. Ja monilla kouluasteilla niin tätä pelejä ja tarinallisuutta kyllä osataan hyvin hyödyntää, että Suomessa opettajat ovat sillä tavalla taitavia. Suomessahan niin kuin tämmöinen ilmiöoppiminen on niin kuin koulumaailmassa se juttu, mitä opetussuunnitelmassa on. Eli meillä on usealla eri alalle ja usean eri oppiaineen vastuulle jakautunut tätä talousopetusta. Että yhteiskuntaoppi on varmasti se tärkein, jolla on se isoin vetovastuu. Mutta sitten on esimerkiksi kotitalous ja myöskin matematiikka. Ja sitten kun olen antanut opettajien täydennyskoulutusta, niin siellä olen havainnut sitäkin, että monella eri alalla itse asiassa, jopa niin kuin esimerkiksi käsitöissä voi tulla talousopetusta. Eli mä näkisin, että tämmöisessä oppiaineiden välisessä yhteistyössä, ilmiöoppimisessa, niin siinä on paljon potentiaalia, mutta on siinä myöskin kehittämistä, että opettajilla on sitten riittävästi aikaa semmoiseen yhteiskehittämiseen, mitä se vaatii. Kiitos haastattelusta. Kiitos.
Puhuminen talousosaamisesta, talousosaamisen edistämisestä jatkuu. Kohta kanssani on Nordean yhteiskuntavastuujohtaja Pirjo Kuusela, joka on heidän vastuullisuustiimissä. He perehtyvät nimenomaan siihen, kuinka Suomessa voidaan edistää talousosaamista. Pirjo kertoo meille vähän rahataitojen edistämisen historiasta ja myös puhuu siitä, miten pelillistämisen keinoin voidaan oppia taloustaitoja. Ole hyvä, Pirjo. Family Economy Week. Kiitos, Sari. Rahataitojen pelillistäminen. Rahataitojen opettamista pankkien toimesta on yhteiskunnassa tehty jo yli 100 vuoden ajan. Monipuolisin ja ajan henkeen kuuluvin, sopiviin, kannustavin tavoin. Miten opetusmetodit ovat sitten kehittyneet aikojen saatossa? Vuonna 1902 lanseerattiin Suomen ensimmäinen säästölipas, joka oli Pohjoismaiden osakepankin, sittemmin Yhdyspankin lipas. Lipas maksoi 14 euroa tai 15 penniä kuukaudessa. Palvelun kuului tuolloin, että vahtimestari kävi kerran kuukaudessa asiakkaan kotona, laski rahat, antoi kuitin ja kuljetti rahat pankkiin. Käytäntö innovoitiin, jotta saataisiin asiakkaat kannustettua ja motivoitua kuukausisäästämiseen, ja se toimi. Alkuun lapsilla ei juurikaan ollut rahaa, joten ensin opetettiin aikuisia säästämään. Säästölippaasta tuli vuosikymmeniksi suuri hitti ja säästämisen vertauskuva. Lapsille suunnattuja lippaiden ohella pankeilla oli säästämiseen kannustavia lastenkerhoja, kuten esimerkiksi maapallokerho ja jeanskerho. Kerhoilla oli oma lehtiä ja tarroja, joiden tavoitteena oli motivoida lapsia. Säästötarravihkon sai tarroja lisää sitä mukaan, kun säästöt kertyivät. Ensimmäiset pankkien järjestämät ja tukemat taloustietokilpailutkin lanseerettiin jo lähes 60 vuotta sitten, ja ne toimivat edelleen. Yhteiskunnassa tapahtuneen digitaalisaaton myötä raha on siirtynyt myös digitaalisiin kanaviin. Muutoksen myötä myös rahataitojen oppimisen keinot ovat muuttuneet muun muassa pelillistämiseksi, ja pelillistäminen on yhä vahvempi osa oppimisen menetelmiä. Lapset ja nuoret oppivat yhä aikaisemmin käyttöön mobiililaitteita, joiden kautta he hyvinkin nuorena jo katsovat lastenohjelmia, lasten elokuvia tai pelaavat. Näin ollen tekninen osaaminen on jo suurelta osin valmiina, kun he siirtyvät kouluun. Pelillistäminen on tarkoitettu oppisisältöjen tekemistä hauskemmaksi. Pelillisyyttä tukevat esimerkiksi erilaiset menetelmät, kuten esimerkiksi tietovirsailut, ilmiöoppiminen ja mobiilipelit. Mobiilipeleissä voi kuvitteellinen avatar-hahmo, jonka pelaaja itse valitsee, työskennellä kuvitteellisessa maailmassa. Pelillisyyden kautta rahataitojen oppimisesta tulee hauskaa ja jopa viihdyttävää. Peleissä voi myöskin epäonnistua turvallisesti ja katsoa, minkälaisia lopputulemia omien valintojen kautta tulee. Pelillistämisessä tärkeitä elementtejä ovat erilaiset tasot pelin sisällä, helposta vaikeaan, aikarajat ja pelin aikana ja lopussa saatavat pisteet ja palkinnot. Pelillistämisellä kannustetaan pelaajaa jatkamaan peliä mahdollisimman pitkään ja pyritään saamaan osaamistason kasvua ja sen myötä käyttäytymiseen johtavaa toimintaa. Taloussankaripeli, joka on tehty yhteistyössä pörssisäätiön, Nordean ja Talous ja Nuoret ry:n kanssa, on loistava esimerkki menestyksellisestä hyötypelistä. Peliä voi pelata maksutta selaimessa, mobiililaitteella tai tietokoneen kautta. Ja peliä onkin 2,5 vuoden aikana pelattu 65 000 kertaa. Sen keskimääräinen peliaika on ollut noin 17 minuuttia, joka on todella korkea hyötypelille. Taloussankaripeli on loistava esimerkki myös siitä, miten yhtä ja samaa peliä voi hyödyntää muissakin oppiaineissa. Peliä onkin käytetty muun muassa kielten oppimiseen. Peli on suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Loppuvuodesta lanseerataan Taloussankari junior-peli, joka ydinviesti pelaajille on, että rahan käytöllä
vaikutetaan myös maapallon kestävän kehityksen kulkuun. Olemme Nordeassa taloustyöpajoissa myös fasilitoineet simulaatioharjoituksia, joissa oppilaat osallistuvat aikarajattuun oppimisteeman ympärille kehitettyyn kuvitteelliseen roolipeliin. Tässä tapauksessa eettisyystyöpajaan. Siellä puhutaan rahan niukkuudesta ja pelissä olevien resurssien jakamisesta ihmisten kesken. Oppimiskokemuksessa osallistuja toimii ennalta annetun käsikirjoituksen mukaan, ja roolisimulaation tärkein oppi on omien tunteiden kautta tulleet erilaiset ja jopa ristiriitaiset tunteet. Tunteita ei voi siirtää ulos oikeasta itsestään, vaikka olisikaan roolipelissä. Itse harjoituksesta jää vahva tunnejälki, joka parhaimmillaan vaikuttaa käyttäytymiseen itse reaalimaailmassa. Lopuksi. Professori Panu Kalmi on sanonut pelillistämisestä erinomaisesti ja lainaankin hänen kommenttiaan. Peleissä ja taloudessa on paljon samanlaisia elementtejä. Molemmissa on niukkuutta ja halutaan käyttää resursseja tehokkaasti. Päätänkin puheenvuoroni totemukseen, että pelit ovat oiva tapa opettaa rahataitoja ja taloutta. Kiitos. Seuraavaksi kuulemme opettajan näkökulmasta, mitä jokaisen tulisi talousasioista tietää. Timo Holmström toimii arvostetussa Etelä-Tapiolan lukiossa yhteiskuntaopin opettajana. Tervetuloa, Timo. Family Economy Week. Kiitoksia. Mukavaa olla täällä. Timo, sinulla on pitkä kokemus opettamisesta ja nuorten kanssa toimimisesta. Mitä jokaisen täysikäisen nuoren pitäisi taloudesta tietää ja osata? No, taloudesta on tietenkin paljon asioita, mitä jokaisen periaatteessa pitäisi tietää. Mutta ehkä mä nostaisin niin kuin tärkeimmäksi asiaksi sellaisen kuin taloudellinen lukutaito, joka tarkoittaa vähän eri asioita riippuen siitä, kuka puhuu. Joku voi ajatella, että se tarkoittaa esimerkiksi käsitteiden ymmärrystä, taloudellisten käsitteiden ymmärrystä tai taloudellisen tiedon niin kuin tulkintaa oikealla tavalla. Mutta mulle henkilökohtaisesti talouden lukutaito tarkoittaa yksilön ymmärrystä ja kykyä tehdä oman elämänsä ja hyvinvointinsa kannalta oikeita päätöksiä. Ja nykynuoret usein elää tässä hetkessä eikä välttämättä mieti sitä taloudellista tulevaisuutta kovin paljon tai kenties ei lainkaan. Erässä kuuluisessa kokeessa, psykologisessa kokeessa, pienten lasten eteen laitettiin tällainen vaahtokarkki ja sitten heille selitettiin, että jos he kykenevät olemaan syömättä sitä vaahtokarkkia niin kauan, kunnes tutkija palaa sinne huoneeseen, lapset saa toisen vaahtokarkin. Sitten ovi suljettiin ja näiden lasten reaktiot tallennettiin videolle. Ja osa lapsista tässä kokeessa saman tien, kun se ovi sulkeutui, niin ne nappasi sekunnissa sen vaahtokarkin suuhunsa, ajattelematta sitä sen pidemmällä. Mutta osa lapsista ymmärsi tämän tilanteen ja jäi sitten kärvistelemään ja yritti hillitä omia himojaan niin kauan, kunnes se tutkija palasi, että ne sai sen toisen vaahtokarkin. Ja tämän tutkimuksen oikeastaan mielenkiintoinen tulos tuli sitten myöhemmin, kun selvitettiin, että mitä näille lapsille, nämä olivat 4-vuotiaita lapsia, jotka olivat osallistuneet tähän kokeeseen, mitä niille myöhemmin elämässään oli kuulunut. Ja kävi ilmi, että nämä lapset, jotka oli jättänyt sen vaahtokarkin syömättä, että ne saisi sen toisen, oli menestynyt elämässään paljon paremmin. Ja mun mielestä vaahtokarkkitesti, missä mä kuvailin sen, niin se on vähän niin kuin vertauskuva taloudelliselle lukutaidolle. Et mun mielestä talouden lukutaito on itsehillintä, kykyä puntaroida erilaisia vaihtoehtoja ja kykyä ajatella tässä hetkessä tehtyjen päätöksen niin kuin pitkän aikavälin seurauksia. Hyvin sanottu. Mutta painotetaanko koulussa riittävästi talousopetusta ja sinut, Timo, tunnetaan myös lukiolaisten sijoittajakoulun perustajana. Miksi sijoittamisen osaaminen ja opettaminen on tärkeää? No, mä vastaan ensin tähän ensimmäiseen kysymykseen, että opetaanko kouluissa riittävästi talousopetusta. Mun mielestä suomalainen koulu on paljon mainettaan parempi. Ja ehkä monet sellaiset henkilöt, jotka kritisoivat
tätä koulujen talousopetusta, niin muistelee omia kokemuksia joskus menneisyydessä. Mä muistan itse, kun mä olin 90-luvulla yläasteella ja lukiossa, niin talousopetusta oli silloin tosi vähän, niin kuin tuskin lainkaan. Mutta 2000-luvulta eteenpäin tilanne on muuttunut huomattavasti paremmaksi. Taloussisältöjä on lisätty paljon, etenkin yhteiskuntaoppiin. Ja tämän lisäksi tosi monet suomalaiset lukiot tarjoavat tällaisia koulukohtaisia syventäviä kursseja taloudesta, esimerkiksi yrittäjyydestä. Eli tilanne on monella tapaa paljon parempi kuin mitä kuvitellaan. Mutta kuitenkin myös sanoisin, että talousopetusta pitäisi silti lisätä, vaikka tilanne on mainittain parempi. Ja tämä johtuu siitä, että nämä esimerkiksi koulukohtaiset kurssit, niin ne on vapaaehtoisia ja läheskään kaikki opiskelijat ei niihin mene. Ja pakollista opetusta sitä kyllä on, mutta se määrä sisältöjä, mitä esimerkiksi lukion taloustiedon kurssiin on laitettu, on aivan liian suuri suhteessa siihen aikaan, joka opettajalla on ne sisällöt opettaa. Ja tästä seuraa se, että jos opettaja haluaa käydä kaikki opetettavat sisällöt läpi, se oppiminen jää hirveän pintapuoliseksi. Tai sitten vaihtoehtoisesti opettaja voi priorisoida ja miettiä, mitä asioita opettaa ja mitä jättää sen opetuksen ulkopuolelle. Mun mielestä hyvä idea olisi lisätä talousopetusta esimerkiksi yksi kurssi lisää lukioihin. Ja tärkeää, että se tehdään silleen, ettei sisältöjä samalla lisätä, vaan sitä aikaa opettaa jo niitä nykyisiä sisältöjä. Et usein kriitikot mainitsivat, että tarvitaan lisää sisältöjä sinne ja mun mielestä aika on se ongelma. Onko se toinen kysymys? Se liittyy, miksi niin sijoittaminen? Mielestä, että miksi sijoittaminen? Miksi sitä kannattaa opettaa? No, siinä on monta syytä, minkä takia sijoittamista kannattaa opettaa. Yksi syy on se, että mä uskon vakaasti, että sijoittaminen ja säästäminen parantaa yksilöiden elämänlaatua ja onnellisuutta pitkällä tähtäimellä. Sijoittaminen ja säästäminen tuo nuorille turvallisuutta, itsenäisyyttä ja mahdollisuuden unelmoida asioita. Kun sijoittajilta kysytään, että mitä he eniten katuvat, niin yleensä sijoittajat vastaavat, että miksi mä aloitin niin myöhään, että miksi mä aloittanut sijoittamista varhaisemmin. Ja ne sijoittajat, jotka on aloittanut sijoittamisen varhain, on usein saanut sen kimmokkeen kotoa. Ja sijoittamisen opettaminen on tärkeää, että me tavoitetaan myös ne nuoret, joilla ei välttämättä näitä lähtökohtia tuu sieltä kotioloista siihen sijoittamiseen. Toiseksi sanoisin, että sijoittamisen opettaminen on tärkeää sen takia, että omistaminen on myös vaikuttamista. Yritysten omistajathan viime kädessä sanelee, miten yritys harjoittaa liiketoimintaa ja miten se kohtelee esimerkiksi työntekijöitä. Ja vastuullinen sijoittaminen on tällainen uusi nouseva trendi ja nuori kiinnostaa tosi paljon esimerkiksi ekologiset kysymykset. Ja sijoittamalla vastuullisesti voi antaa niin kuin oman panoksensa paremman maailman puolesta. Ja kolmas hyöty, minkä mä haluaisin vielä mainita, on se, että sijoittava nuori ymmärtää taloutta omistajan näkökulmasta. Et usein liikaa kiinnitetään huomioon siihen kuluttajan tai työntekijän näkökulmaan ja unohdetaan se omistajan näkökulma, joka on varmasti niin kuin ihan yhtä tärkeä. Mikään yritys ei voi tehdä liiketoimintaa, ellei se samalla palvele niiden omistajien etua ellei sen liiketoiminta kannattavaa. Ja tämä näkökulma talouteen usein unohtuu talouskeskustelussa. Todella tärkeitä näkökulmia. Mitä loppuun vielä lyhyesti neuvoisit niille tässä keskustelua seuraaville vanhemmille tai isovanhemmille, jotka haluavat kertoa nuorille oman talouden hallinnasta, säästämisestä ja sijoittamisesta? No, ehkä sellainen tärkein, paras tapa saada nuoret innostumaan talousasioista on se, että heille kertoo omasta rahan käytöstään. Silloin kun mä olin nuori, niin raha-asioista puhuminen oli jossain määrin vähän niin tabu. Et sellaisista raha-asioista ei puhuttu kotona. Ja mun mielestä tämä on sääli, koska nuoria kiinnostaa tosi paljon raha-asiat ja sen oman perheen raha-asiat ihan taatusti kiinnostaa. Ja paras tapa niin kuin oppineet asioita on kuulla konkreettisia esimerkkejä siitä, että miten esimerkiksi on otettu velkaa tai minkälaisia
minkälaisia sijoituspäätöksiä on tehty tai mihin perheen rahat kuukausittain kuluu. Ja yhtä tärkeää, kun puhut tällaisista niin kuin hyvistä onnistumisista tai omista hyvistä taloudellisista päätöksistä, niin kannattaisi myös puhua niistä epäonnistumisista ja niistä virheistä. Ne voi olla myös yhtä opettavia. Et Suomessa ehkä liikaa hävetään ja piilotellaan tällaisia taloudellisia virheitä, vaikka ne on hirveän inhimillisiä. Esimerkiksi ylivelkaantumista tai uhkapeliä tai jotain ongelmallista kulutuskäytöstä. Myös tällaisista, mä kannustaisin vanhempia myös puhua tällaisista ikävimmistä asioista nuorille, koska sekin olisi tosi opettavaista. Lämmin kiitos, Timo Holmström. Kiitoksia.